Yön hämy oli laskeutunut Kouvolan ylle, kun Kymijoen rannat ja kaupungin kadut täyttyivät Halloweenin tunnelmasta. Oli kylmä, kostea syysilta ja joen yllä leijuva usva sai aikaan aavemaisen tunnelman. Kuu oli juuri noussut, mutta sen valo oli kalpea ja vaimea, aivan kuin se olisi pelännyt valaisemasta tapahtumien näyttämöä. Kymijoen sillalla lepäsi kurpitsa, jonka vinot silmät ja pahaenteinen virnistys loistivat elottomasti. Kukaan ei tiedä, miten se oli sinne päätynyt, eikä varsinkaan, miksi jokainen sillan ylikulkeva tunsi kylmän henkäyksen selkärangassaan. Silloin tällöin kurpitsan silmät näyttivät hehkuvan kirkkaammin, ja sen ilme muuttui, aivan kuin se olisi tuijottanut suoraan ohikulkijoiden sieluun. Lähistöllä, joen rannan varrella, vaelsi joukko luurankoja. Niiden ontot silmäkuopat näyttivät valaisevan, kuin ne olisivat olleet maan sisältä nousevaa liekkiä. Luurankojen askeleet kaikuvat onttoina yön hiljaisuudessa, ja vaikka ne eivät puhuneet, jokainen kaupungin kadulla kulkeva tiesi, ettei nämä hahmot olleet vain koristeita. Niiden liikkeitä ohjasi synkkä ja salaperäinen voima, joka herätti arkuutta ja pelkoa kaikkialla, missä ne kulkivat. Kauempana, Kymijoen rannalla Kuusaalla, hiljaiset haamut leijuivat aavemaisesti usvassa. Ne olivat kuin muistoja menneistä, menneiden aikojen asukkaita, joiden kohtalot olivat jääneet jonnekin syvälle joen uumeniin. Haamut kuiskailivat hiljaa ohikulkeville, jättäen jälkeensä epämääräisiä sanoja ja ikiaikaista kaipausta. Monet kuulivat niiden sanomattomat viestit tuulen huminassa, joka kantautui joelta, ja useampi ohikulkija vilkaisi nopeasti ympärilleen, varmistaakseen, ettei ketään ollut aivan vierellä, mutta käännyttyään näki aina vain hiljaisuuden. Hansatorille oli pystytetty suuri kurpitsakasvusto. Nämä kurpitsat eivät olleet tavallisia koristeita. Niiden kasvoihin kaiverretut irvistävät ilmeet näyttivät elävän. Kun joku uskaltautui liian lähelle, kurpitsat alkoivat liikkua vaivihkaa, kääntyen uhkaavasti kohti uteliaita. Pienet lapset, jotka kurkistivat liian lähelle, juoksivat nopeasti karkuun, kun kurpitsat virnistelivät heille ilkeämielisesti. Ne näyttivät nauttivan pelosta, jota saivat aikaan. Kouvolan kadut olivat hiljaiset, mutta täynnä pientä liikettä, jonka lähde oli vaikeasti havaittavissa. Kurpitsat kierivät hitaasti pitkin keskustan katuja, vakoillen ohikulkijoita ja säikäyttäen niitä, jotka uskalsivat katsoa liian pitkään. Kaupunkilaiset, jotka yrittivät olla katsomatta suoraan niiden silmiin, tunsivat kuitenkin selvästi, miten kylmä, läpitunkeva katse seurasi heidän jokaista askeltaan. Kymijoen rannalla, juuri sillan alla, nousi jälleen usva. Se kietoutui yhteen, muodostaen valtavan, hämärän olennon. Olento oli kuin henkien yhteenliittynyt massa, jonka ainoa tarkoitus oli kylvää kauhua. Se leijaili hiljaa ja lähestyi hitaasti, eikä kukaan sen eteen sattuva tiennyt, mistä oli kysymys, mutta jokainen, joka näki sen, tiesi, että kyseessä oli jotain, jota ei kannattanut lähestyä.